Hyvää iltaa, Rauma! Tervetuloa matkalle Suomen Rockin lähihistoriaan. Me esitellään teille tämmönen kuulemma hieman vanha-aikainen konsepti nimeltään rockibändi. Mä oon ensinnäkin laulaja, hei! Sitten pyytäisin tänne seurakseni kosketinsoittajan. Ja sitten tietenkin Suomen Rockin tärkein pelaaja, eli kitaristi. Ja ykkösen paikat päättämään rumpali. Ja sitten se orkesterin pakollinen sympaattinen jätkä, eli basisti. Ja tässä me ollaan 22 vuotta nuori Happaradio, hauska nähdä. Minä olen muuttunut, itse luottamus nollassa. Virun vakavassa tuulessa, virun pienessä jollassa. Sinä olet rakkaus, yön muodolla majakka. Tällä määrätyllä matkalla, maailman pyöräni tarakka. Ei mun jalkani kanna, kun olen sinun kosketusta vailla. Eikä henkeni kulje, kun olen sinun kosketusta vailla. Pelasta mut, pelasta mut.
Yeah.